Mä oon Mari Leppänen Turusta, Turun arkkihiippakunnan piispa. Kyllä mulla on kirjastokortti. Mulla on itse asiassa useampia. Mulla on Turun alueen Väskikirjastojen kortti ja sit mä käytän ahkerasti kirjastokorttia mun kesämökkipaikkakunnalla Iisalmessa, jossa on tosi hyvä kirjasto. No mä tykkään lukea hirveän monenlaisissa paikoissa, myös liikkeellä ollessa. Se jotenkin kiinnittää siihen hetkeen, mutta ehkä mun lempparipaikka on siellä meidän mökillä. Siellä se on semmoisen järven rannalla ja siinä on semmoinen nojatuoli ja siinä voi niinku välillä katsoa kirjaa ja välillä sit suunnata katseen sinne järven selälle. No ensinnäkin ihan vaan, että se lukeminenhan tekee ihmiselle hyvää. Ja sitten toisaalta kirjastot tarjoaa myös kohtaamisen paikkoja, missä voi nähdä muita ja sitten jotenkin saman henkisiä ja se haastaa ajattelemaan eri tavalla. Ja mä ajattelin, että kirjastot on myös lapsille ja nuorille tärkeitä kokoontumisen ja olemisen paikkoja. Mulla on muutamia lempparikirjastoja. Lapsuudessa mä kävin paljon Käpylän kirjastosta, mutta sitten yliopiston pääkirjasto on musta aivan ihana paikka. Ja siellä mä oon lukenut aikanaan pääsykokeisiin ja siellä tulee aina jotenkin semmoinen olo, niin kuin olisi itsekin vähän fiksumpi. Ja se on jotenkin, mä rakastan sitä paikkaa. No mä tykkään lukea illalla. Mulla on yöpöydällä pino erilaisia kirjoja, mutta mä joudun kyllä välillä käymään semmoista taistelua kännykän kanssa. Ja mä ostin jossain kohti itselleni jopa herätyskellon, vanha-aikaisen herätyskellon. Mä ajattelin, että mä jätän kännykän kokonaan pois makkarista, niin silloin tulisi luettua. No paljonkin. Jos ajattelee kirkon pyhää kirjaa, Raamattua, niin sehän ei oikeastaan ole kirja, vaan se on kirjasto. Suomenkielisessä Raamatussahan on 66 kirjaa ja siellä on tosi erilaista kirjallisuutta. Siellä on lakia ja siellä on runoutta ja siellä on kertomuksia ja siellä on niin kuin monen tyypin, monenlaista erilaista kirjallisuuden lajia, jotka on syntynyt satojen vuosien aikana ja jotka on koottu yhteen kirjaan. Mä ajattelin, että Raamattu on niin kuin kirjasto vähän niin kuin pienoiskoossa. Mutta sitten jos ajattelee kirkkorakennuksia ja kirjastoja, niin mä ajattelen, että niissäkin on jotain samaa. Että ihmiset tulee sinne ja siellä on jotain sellaista ehkä rauhaa ja jotain erityistä tunnelmaa ja toisaalta mahdollisuus kohdata toisia ihmisiä. Sellaisia yhteisiä olohuoneita vähän eri merkityksissä, mutta mä ajattelen, että se on sellainen yhdistävä tekijä. Syksyllä kirjapajalta julkaistaan sellainen kirja, jossa on mun kirjoittamia tekstejä ja valokuvia ja siinä on semmoisia erilaisia kuvia vähän mun lempipaikoista, maisemia päällekkäin ja sen nimi on Kuulun tähän maisemaan. Et nyt mä oon sellainen. No ainakin henkilökohtaisesti mä oon kokenut niin. Jotenkin se semmoinen oma kasvuympäristö on aina jonkinlainen ja jollain tavalla niin kuin aika kapeekin. Ja sit kirjojen avulla on pystynyt pääsemään niin kuin ihan toisenlaisiin maailmoihin, maihin, todellisuuksiin ja se on niinku pakottanut avartamaan omaa ajattelua ja kyllä mä koen, että kirja, joka jotenkin niinku on hyvä järkyttää tai koskettaa tai saa ajattelemaan, niin joka kerta muuttaa mua ja myös mun ajattelua. Mä suosittelen vaikka esimerkiksi vihittäville papeille on tosi monia hyviä kirjoja. Helposti ajatellaan vaikka, että luetaan niinku teologista kirjallisuutta ja mun mielestä kaunokirjallisuus opettaa meille monesti maailmasta paljon enemmän ja kertoo siitä, mitä ihmiset ajattelee. Ja sen takia yritän ohjata ihmisiä kirjallisuuden pariin. Ja vaikka esimerkiksi Joel Haahtelan romaanit on niinku todella hyvää luettavaa teologian opiskelijoille.